Nyt sitten jatketaan pistokehybridin Ismon kanssa noiden Toyotan akkujen läpikäyntiä. Nyt on sitten ne uusimmat akut jäljellä ja sitten katsotaan myös vähän Mitsubishin lataushybridiakkujuttuja ja siellä taisi olla yksi Toyotan sähköpakettiautokin korjattavana. Katsotaan vähän sitä. Ja sitten on erittäin mielenkiintoista dataa on saatu suoraan Toyotalta. Saatu tilastoja Toyotan hybridiautojen korjausmääristä ja sitten vähän vertaillaan niitä myös näihin pistokehybridin korjausmääriin. Ja tietysti lopuksi puhutaan myös hinnoista, mitä nämä korjaukset maksaa ja ei muuta kuin hypätään videon pariin. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mites nämä moduulit, niin kun tässä on nyt monta sukupolvea näitä akkuja, niin onko tuo moduuli sitten eri kaikissa vai sama vai miten se menee? No, moduulit on käytännössä niin kuin samoja ihan tuosta kakkossukupolven Priuksesta tänne 19-vuotisiin autoihin, missä sitten on ihan pientä muutosta moduulin niin kuin ulkonäössä tässä. Olikohan tässä joku kiinnityspiste, mutta muistaakseni nämä nyt kävi myös noihin vanhempiinkin. Joo. Vanhempiinkin sitten vielä, että nämä on kyllä. Tuohan on tosi järkevää, että toivottavasti muut valmistajat nyt katsoisivat tämän saman ja pitäisi samanlaisia moduuleita sitten kyllä, pitkään, ettei niitä vaihdeltaisi vähän väliä. Se on ihan totta, että se on kyllä järkevää, että näitä on helpommin vaihdettavissa sitten. Joo. Ja tässä nyt on sitten niinku tämmöinen tyhjennetty CHR 2019 mallin kotelo ja edelleen tämä on samanmoinen rakenne, ohjausboksi ja sitten on näkee nämä tangot vähän ohuemmat tässä ja näkee, että tässä on vaan nämä anturit ja täällä päässä sitten on ihan vastaavasti tuossa Jariksessa niin hyvin samantapainen, että integroidumpi. Ja sitten nämä liittimet on tällaisia pikaliittimiä, kun ne on vielä kierrettävillä ollut sitten aikaisemmin. Niin, mikä akku tää sitten on? No tässä on nyt sitten Toyotan niin kuin hybridiautoista niin kuin ensimmäinen, tämmöinen, jossa on ei-ladattava malli, joka on toteutettu litiumkennoilla. Okei. Eli siinä lukeekin litium sitten. Lion siellä. Toyota luopui nyt sitten tuosta nikkelimetallihybridimoduuleista tuossa 20 olevissa autoissa, eli kaikki uudet mallit on nyt sitten toteutettu tällä litiumilla ja voidaan ton verran avata että näkee. Eli siellä on, Toyota käyttää ihan tommosia ihan prismaattisia kennoja siellä, hyvin pieni kokoisia. Nyt en muista amperituntimäärää näissä, mutta tämä on 1 kilowattitunnin, vai oliko se 1,1, niin tämä kokonaiskapasiteetti. Ja siellä on nyt 2 pötköä niitä tästä. Ja tämäkin on edelleen ilmakiertoinen, eli tässä on ilma sisään, ilma ulos. Tämä oli tosiaan siis Prius Plus, joka tuli, oliko se 2012, kohan se oli. Ja missä tämä on siellä auton sisällä? Joo, tämä on sitten poikkeava paikka, eli nyt en tullutkaan maininneeksi, niin noissa uudemmissa Toyotissa se on sitten se akun paikka siirtynyt sinne takapenkin alle, esimerkiksi Jariksessa, mikä oli tuo pienin akku tuossa, niin se on siellä. Ja samoin se on näissä uusissa 2020 jälkeisissä malleissa. Mutta tässä Prius Plussa on siitä hauskaa, että se on siitä keskitunnelissa kuljettajan vieressä ja apukuskin vieressä. Siinä niin keskikonsolissa. Joo, kyllä. Eli se on vähän silleen, voihan se olla jännät paikat. Että mutta edelleen se on niin auton sisällä, että se ei ole lattiapellin alla. Joo, mitään niin näissä ei koskaan niin auton alta asennuttu. Että ainoastaan Lexuksessa on sitten ollut, muistaakseni jossain mallissa, jos en väärin muista. Mutta no yleensä ne on aina kaikissa sisätiloissa se akku. Täällä ei ole enää kuparisia noin metallilätkät vai? Joo, siinä on pinnotettu toi kupari, mikä on tietysti ihan hyvä, että se ei ole sitten arka. Joo. Arka sille ja mä en tiedä, voisi ehkä, kun tuosta näkee vähäsen, niin siellä on sitten ihan prismaattiset pienet kennot tuolla ja ne on ihan standardi litium-ioneja. Mutta muuten tämä rakenne on sitten niinku samankaltainen sitten kuin noissa muussakin, eli on ne kontaktorit on aika tämmöiset pienet, eli hirveitä virtoja sieltä ei oteta. Tuolla on tuo esikontaktorin vastus ja siinä on sitten kytkeytyy auton inverterin lähtee tosta. Tässä on sitten hiukan enemmän näitä
noita mittausjohtoja, koska jokainen kenno täytyy tässä erikseen sitten olla balansointi ja mittaus. Joo. Sä sanoit, että kilometrin suunnilleen olisi se range, mikä tuolla yhdellä pääsisi, mutta kuinka usein se sitten latautuu täyteen? Kuinka paljon sun pitää ajaa polttikselle, että se on sitten taas latautunut? Ei se lataa sitä käytännössä koskaan täyteen normaalisti. Vaan alamäissä ja hidastuksissa? Joo, silloin kun se generoi alamäessä, niin silloin se saattaa mennä täyteen. Joo, mutta mikä olisi semmoinen keskimääräisessä ajossa, kuinka kauan sun pitää ajaa, että se on taas latautunut täyteen? Onko se 10 kilsaa vai 100 kilsaa? Että sä saat taas sen 1 kilometrin näyttöä sähköllä. Sitä mä koitan tässä hakea. Joo, normaalisti se tosiaan, kun se on siinä sanotaan noin 5-60% luokkaa, millä se liikkuu, se kapasiteettitaso siinä, kun ajetaan. Niin oikeastaan se menee täyteen vaan silloin, kun sitä jarrutellaan jatkuvasti. Muuten se ei mene oikeastaan sinne ylätasoille, eli että se normaalisti pääsee sitä kilometriä silleen ajamaan. Joo. Mutta niin silloin, kun se menee se sokki sinne ylös noin 80%, mitä auto näyttää, ei se oikeasti ole vielä silloinkaan täynnä. Joo. Niin silloin sillä voi ajaa vähän pitempään. Joo. Mutta ei varmaan niin Toyotalla ole se ideakaan, että sillä ajetaan sähköllä. Muuta kuin tavallaan sitten tuossa, kun mennään vaikka kaupan pihaan tai johonkin haluaa hiljaa päästä pihaan, niin silloin sitä käytetään. Mutta se olisi ihan hyvä joskus ajaa sillä EV:llä ihan sen takia, että se käyttää silloin sitä akkua vähän reippaammin ja sitten saa sen ajettua alas, niin se muisti-ilmiötä sitten vähentää siinä. Joo. Mutta tiedätkö millaisia syklimääriä nyt tällä litium-ioni-akulle sitten luvataan? Mä en tiedä tarkalleen tästä, mutta veikkaan, että kun siinä on 10 vuoden takuu, että kyllä se helposti se 200 000-300 000 pitäisi. Kyllä ne mitottaa sen varmasti Toyotalla, että se Mutta just se, että paljonko siinä 200 000 niin on sitä sähköllä ajoa, niin sen arviointi on vissiin vähän... Se on tosi vaikeaa. Se on niin autokohtaista ja ajotapakohtaista, että miten sitä käytetään. Missä ajaa. Ja joo, jos sulla on koko ajan liikennevaloja, niin se menee koko ajan käyttää enemmän. Sitten matka-ajossahan se käyttö on lähes minimaalista. Niin. Eli paras hyöty saadaan sitten kaupunkiajossa. No sinänsä se regenerointihyöty saadaan silloin, joo. Et kyllä tuommoisessa loivassa niin kuin aivan pienessä alamäessä, niin se huomaa, että se käyttää sitä akkua sitten välillä, että se menee pelkästään sillä. Se on vähän vaikea määrittää. Joo, niin on. Sähköautossa se on helppoa. Joo, se on ihan erilainen kuitenkin se käyttöprofiili siinä akulle. Että. Tässä oli vielä tämä turvakytkin. Näissä uudemmissa oli useasti tällainen, että se laitetaan tähän näin. Näissä oli tosiaan se juttu, että näissä oli tosiaan se sulake täällä. Okei. Eli tässä on tosiaan 2 eri mallista turvakytkintä, että siinä on tämmönen, että se pitää vielä tollain niin kuin napsauttaa tonne. Mutta näissä on siis sisällä näissä malleissa siis se 125 amperin. Eli jos se napsataan, niin sitten vaihdetaan toi koko osa. Kyllä, senhän voi helposti mitata tosta, että onko se poikki se linja vai ei. Joo. Siellä oli vielä jotain herkkuja. No, tässä on Prius PHEVin akkumoduuli. Eli siinä on 14 akun moduuli, josta on 1 otettu päätystä pois. Ja tämähän tuli 2012 myyntiin se ensimmäinen sukupolvi ja 2017 vai 2018 tuli sitten se PHEV 2, se oli sitten tuplat. Eli siinä on 4,4 kilowattitunnin litium-ioni-akusto. Eli siis tämä on 4,4? Tämä on 14 kennon moduulia. En muista nyt, oliko näitä 4 vai 5 siinä Eli tuo on suunnilleen 1 kilowatti sitten. Joo, kyllä. Niin kuin kilowattitunti. Kyllä, ja 22 kohan oli ampeeritunnin nämä moduulit sitten. Että nämä on ihan tämmöisiä Panasonicin prismaattisia. Toyotahan on käyttänyt Panasonicia. Joo. Tässä, niin. Mites sitten nämä nikkeli-metallihybridit, kenen tekemiä ne on? No ne on ainakin alun perin, niin mä en nyt ihan varma, että muuttuuko se sitten johonkin muuhun. Panasonichan on suunnitellut alun perin nämä. Joo. Mutta niissä lukee sitten toi... Eli Toyota ei itse tee näitä moduuleja eikä kennoja, eli ei mun samalla lailla käyttää alihankkijoita kuin muutkin valmistajat. Näin mun tietääkseni jo, että en osaa sanoa, että onko siinä jotain omistussuhteita sitten.
No niin, nyt sitten katsotaan seuraavaksi Toyotalta saatuja tilastoja siitä, miten paljon näitä hybridiakkuja on vaihdettu tässä vuosien varrella. Ja nyt me saatiin tilastoja viimeiseltä 10 vuodelta. Eli tilastot alkaa 2014 vuodelta ja tässä on nyt valittu 5 Toyota hybridimallia. Tässä on Corolla Hybrid, RAV4 Hybrid, Yaris, Prius Generation 3 ja Prius Generation 2. Niitä ykkösiä ei paljon Suomessa taida ollakaan. Ja tästä taulukosta nyt sitten näkyy nämä akkukemiat, mitä on käytetty, eli pääasiassahan se on tämän nikkelimetalli hydridiakku, ei siis hybridiakku, vaan hydridi. Tästä on tullut pientä noottia mulle päin, että se ei ole hybridi, vaan hydridi. Ja valmistusvuodet löytyy myös tuosta taulukosta ja sitten mä oon arvioinut tuohon myöskin ajokilometrit ja se on tehty siis niin, että kun suomalainen keskimäärin ajaa sen 14 000 kilometriä vuodessa, niin se on vaan se vuosimäärä kerrottu sillä ajokilometrin määrällä ja sitten on noin saatu jonkunlainen keskiarvo. Mitä se voisi olla se ajokilometrin määrä sitten kullekin sukupolvelle? Taulukko on todella yllättävä, siis tämä on todella pieni määrä sitten mitä näitä korjauksia on ollut ja sitten tuossa nähdään vielä myös miten ne suhteutettuna sitten näiden autojen rekisteröintimääriin, niin millaisia prosenttilukuja näitä akkuja vaihdetaan, mutta jos nyt katsotaan, niin voisi sanoa, että joka mallilla näyttäisi tuo, että ensimmäinen 5 vuotta on aika vikavapaata, että siinä ei ole kyllä akkuja vaihdettu oikeastaan yhtään. Ja siis nyt vielä korjauksena tai tarkennuksena, että tässä taulukossa on siis kaikki Toyotan kautta myydyt akut, jotka sisältää takuut, akkuturvat tai sitten vaikka kolarikorjauksissa vaihdetut akut. Et jos on rutattu auto oikein kunnolla ja sen takia vaihdettu akku, niin sekin on nyt tässä mukana tässä tilastossa. Eli oikeastaan niitä viallisia akkuja, vanhentuneita ja rikki menneitä akkuja, niin niitä on sitten vielä vähemmän kuin mitä tämä taulukko näyttää. Tosi pienet nämä määrät. Jos nyt katsotaan vaikka Yaris-hybridiä, joka on siis todella suuret määrät tehty. Sitä on alettu myymään Suomessa 2012 ja 2016 on tullut ilmeisesti ensimmäiset korjaukset ja sitten siitä lähtien niitä korjauksia on sitten ollutkin. Mutta taas se 5 vuotta on siinä, 4-5 vuotta on siinä ollut sellaista ihan täysin vikavapaata aikaa ja sitten alkaa tietysti määrät kasvaa, korjausmäärät, kun myöskin lukumäärä kasvaa, mutta myös se ikääntyminen kasvaa. Ja tietysti myös voisit ajatella, että näissä ensimmäisen sukupolven, eli Prius, toinen sukupolvi, niin siellä sitten vikoja luultavasti enemmän senkin takia, koska se tekniikka on kehittynyt siinä vuosien varrella. Ja sitten taas tässä Corolla hybridissä, niin toistaiseksi on vasta 1 akku vaihdettu tämän 5 vuoden aikana, mitä niitä on ollut. Jos vielä katsotaan näitä rekisteröintimääriä, niin Corolla hybridiähän on ihan selkeästi eniten 26 000, melkein 27 000 rekisteröity Suomeen. 1 korjaus, niin silloin toi vikaprosentti on näissä akuissa ollut prosentin tuhannesosia 4, eli 0,04%. Se on tosi pieni. Ja sitten kun katsotaan, siitä lähdetään vanhempaan suuntaan, RAV4, 4500 kappaletta ja sen vikaprosentti 0,087, eli taas on hypätty niin kuin 1 dekade, eli 10 kertaa enemmän siinä noita vikoja. Sitten Yaris hybridi, niitä on 10 500 melkein ja vikaprosentti alkaa olla melkein 1% luokkaa. Ja sitten taas Priukset on selvästi enemmän. Tuon viimeisen Priuksen rekisteröintimäärä 1400 ja vikaprosentti 6, eli siinä se on aika suuri se prosentti. Ja nyt jos nämä sitten heitetään vielä tällaiseen kuvaajaan, missä on käyttövuosien mukaan tämä vikaantumismäärä, niin tästä nähdään, että ne viat alkaa sitten selvemmin tuossa 15 vuoden jälkeen nousemaan tämä käyrä ja sitten 20 vuoden kohdalla ollaan sitten siellä 6% tuntumassa. Mutta tässä pitää muistaa, että tekniikka on kehittynyt huimasti. Luultavasti tämä Corolla-hybridi ei seuraa, tai siis varmaan saman muotoinen käyrä on, mutta tulee olemaan varmaan vielä vähän kauempana se, kun ne vikamäärät alkaa nousee. Ja sitten sama voidaan nyt lyödä sitten samanlainen taulukko ajokilometrimäärään suhteutettuna, eli nyt taas käytetään sitä 14 000 kilometrin vuosittaista ajomäärää ja suhteutetaan se näihin vuosiin, niin sitten nähdään, että tuossa 200 000 kilometrin kohdalla tai sen jälkeen sitten ne viat alkaa lisääntymään. Ja Toyotahan myöntää sen 10 vuoden akkutakuun tai akkuturvan ja
hyvinhän tästä nähdään, että sen ensimmäisen 10 vuoden aikana niin ei ole montaa korjausta Toyotan tarvitse takuuseen laittaa, että pienillä takuukorjauksilla päästään. Että hyvin on tutkittu asia, kun on takuu annettu 10 vuodelle. Ja se on siis 10 vuotta, 350 000 kilometriä. Takseilla se nyt voisi tulla tuo takuun kilometrimäärä täyteen, mutta varmaan vähän harvemmalla normaalikäyttäjällä tulee se 35 000 vuodessa ajettua. Ja pitää muistaa myös, että tuossa vikaantumisprosentissa siihen vaikuttaa tietysti se syklimäärä, mutta myös sitten se ikääntyminen, eli mitä vanhempia ne on, niin sitten suurempi todennäköisyys, että ne myös alkaa vikaantua pienemmilläkin syklimäärillä. Jos nyt sitten vielä katsotaan tätä pistokehybridin korjaamia akkuja, meillä on nyt vaan toi viimeisen vuoden ajalta vuoden tilastot tässä, niin tämähän on hyvin samannäköinen, eli noita vanhimpia on korjattu tässä vuoden aikana 8 kappaletta ja sitten uudempia vähemmän. Ja suunnilleen lukumääräkin on aika lähellä tuon Toyotan korjaamaan, eli Toyota oli korjannut tänä vuonna 24 ja pistokehybridi 16, niin ollaan aika samassa luokassa, eli niin kuin tietysti niitä vanhempia autojahan sitten viedään, jotka ei ole näin takuunalaisia, niin niitä viedään sitten pienemmille korjaamoille ja sitten takuunalaiset ja uudet autot viedään sinne merkkikorjaamolle. Mutta pitää muistaa, että akkuhan on vain yksi osa sitä auton mahdollisia vikoja. Tietysti siellä on sähköpuolella esimerkiksi invertereitä, sitten mitä polttomoottoripuolelta tulee. Niistä meillä ei nyt ole tilastoa, mutta jos tällainen data kiinnostaa enemmän, niin voidaan tietysti kysellä lisää dataa Toyotalta ja muilta valmistajilta. Ja itse asiassa muilta valmistajiltakin on kysytty tätä samaa, eli on kysytty Fordilta, Hyundailta ja Kialta näitä tilastoja hybridien akkujen korjausmääristä, mutta ei olla saatu niitä. Eli Toyota kyllä toimii todella esimerkillisesti. Muutamassa päivässä saatiin pyynnöstä nämä tiedot, että ei turhaan ole Toyotan tiedottaja Pekka Karvinen saanut tänä vuonna sellaista vuoden tiedottajapalkintoa, koska näin hienosti homma hoituu. Mutta jos tällaiset tilastohommat kiinnostaa, niin pistäkää kommenttia tuohon ja totta kai kommentoikaa myös näitä tilastoja. Nämä on mielenkiintoista tietoa ja toivottavasti saadaan vastaavia datoja myös muualta. Ja nyt palataan sitten videon pariin. Ja täällä on nyt tällainen aikamoinen varasto sitten. Mitä akkuja täältä nyt löytyy? Tässä on Nissanin ENV-akkua. Tässä sitten tuossa on vanhemman Leafin-mallin akkua 24 kilowattituntia ja täällä on sitten vielä 62 Leafin akku odottamassa Eli siis auton sä et pääsyä. pelkästään korjaa Toyotaa, vaan myös muita. Joo, kyllä siis pistokehybridi.fi nimi sanoo aika paljon, Niin. että aika paljon näitä pistokkeellisia, esimerkiksi Volkkari, Passat GT, Golfi GT ja sitten Outlanderit on ollut kaikkein isoin ryhmä. Niin oliko nämä Outlanderin akkuja? Joo, siinä on koppia paljon, että niissä on paljon ollut niitä pohjalommosia ja sitten myös kapasiteetti. Siis onko nämä ongelmia sellaiset, että on ja- niinku katsastuksessa hylätty ja sitten ne tulee tänne? Joo, kyllä. Tässä varmaan osa on semmoisia, missä on hylättyjä. Esimerkiksi täällä näkyy, että tää on niinku hyvin paha tossa jo Joo. että ne vaihdetaan, että meillä vaihdetaan pelkkiä runkoja Joo. näihin tai sitten vaihdetaan koko akusto. Ja siinä on Volkkari. Tässä on Pemari 530 ja sitten tuolla takana on sitten noita Volkkari GTE. Itse asiassa täällä taitaa olla tossa oottamassa pari. Eli mikäs tää murkula tässä on? Joku moottori sitten? Joo, eli tässä on Opel Ampera 2012 malli oliko se 15, niin sähkömoottori kautta vaihteisto. Eli tässä on tämmöinen mekatroniikka sitten, jossa ohjataan, että siellä on sitten kuitenkin semmoinen tietynlainen vaihteisto. Tässä on nyt sitten vika ja se olisi tarkoitus korjata. Ja sitten polttomoottori tulee tuohon Joo, se tulee siihen perään kiinni. Se on jännä, että siihen pääsee ilman, niin se tällä tavalla niin pintaruostuu Niin, tuo. joo. Mitäs moduleita nämä on sitten tässä? No tässä on sitten ihan BMW-hybridimoduuleita. Nämä taitaa olla tosta 225XE Pemarista. Sitten siinä on yksi näköjään ylimääräinen tossa, kun siinä on 5 moduulia siinä Joo. mallissa. Niin niissähän tosiaan niitä ongelmia jonkun verran on. Joo. Ja sitten täällä on yksi tällainen pakettiautokin korjattavana. Kyllä, eli tossa on Toyotan tämmönen ranskalaisversio. Eli autoahan tehdään, ei Pro Ace Electric on kysymyksessä, niin sitähän tehdään Peugeotina, Citikkana, Fiatina, Joo. Opelina. Ja niin tähän on nyt akku
akku vaihdetaan tuolla odottaa siihen akku sitten. Onko se tuolla auton alla se akku? Joo, kyllä. Se on aika pitkä. Se on niinku 74 kilowattitunnin niinku bruttoakku. Mutta se on jännä, että sit käytetään vaan reilua 60 kilowattia. Nyt me en oikein ymmärrä, että miten se on niin iso se ero. Okei. Et jopa uudessa niin se ei ole noin 65, köhän se oli käytettävissä oleva kapasiteetti. Joo. Ehkä sitä haetaan sitten jonkinlaista käyttöikää siihen. Onko sitten tietoa, mikä siinä akussa on se vika? Tässä on yksi kenno on alempana nyt tässä, että tässä nyt tapauksessa katsotaan sitten, kun se on otettu pois, niin että saako sitä korjattua. Joo. Mutta siihen on nyt olemassa ihan koko akku. Mitäs täällä on sitten vielä? Täällä ulkovarastossakin on vähän koteloita. Ja onko täällä kokonaisia akkujakin vai onko nämä kaikki Joo, tyhjiä? täällä on nyt osittain myös purkuun meneviä akkuja, eli niistä sitten myydään kennoja erinäisiin tosiaan projekteihin. Ja sitten on paljon myös koteloita akuista poistettu nuo kennot, eli niistä saa varaosia sitten korjauksia. Joo. Ja sitten täällä onko tää Volkkarin akku tää? Volkkarin e-Golfi akku, 40 tää, tai 36, kun se nyt oli tarkalleen. Joo. Tässä on sitten tämmönen Kia EV6, joka on sitten tämmönen vähän entisöinti tai korjaus. Entisöintiprojekti. Niin ajatus, että siitä saisi jonkinlaisen auton vielä käyttöön. Niin. Siinä on vähän pientä vaurioa, että tää on ollut Joo, tää on ollut ilkivalta-auto. Okei. Että siinä on kaikki lasit rikki. Mutta periaatteessa tää on niinku sähköisesti ihan kunnossa. Että niin, että on enemmän pintapuolista. Joo, tää on enemmän sellainen vähän oma projekti. Joo. Onko tää neliveto vai? Tää on takaveto. Mutta ihan mielenkiintoinen, silleen, tää on nyt ajettu jo 150 000. Joo. Silleen, niin aika mielenkiintoinen. paljon. Niin, mielenkiintoinen lähinnä päästä tutkimaan vähän sitä, että missä kunnossa akku sitten on. On sitten se vaihtoakku tuohon Pro Aceen. Kyllä, eli tää on tarkoitus laittaa, ja kuten näkyy, niin tää on tosi pitkä. On joo, ja kapea, yllättävän kapea. Kyllä. Siinä on sitten tosiaan tuo jäähdytysputkisto menee aika, en muista paljonko tässä moduuleita on, mutta aika paljon siinä on, ja sitten tuo jäähdytyspuoli on tollain niin eri moduuliosastolle sitten omansa. Joo. Mikäs juttu tää sitten on? Tässä on semmoinen Nissan Leafeihin ja noihin ENV-autoihin CCS-sademoadapteria. Okei. Maahan tuodaan tällaista adapteria, eli nythän on se ongelma tuolla latureissa nykyään, että niitä on purettu noita vanhoja sademolatureita paljon eikä niitä korvattu, koska CCS on se eurooppalainen standardi, niin tässä on sitten ratkaisu, että tää laitetaan autoa kiinni. Kyllä, tökätään siihen. Ja sitten tuohon voi tökätä sen CCS-pistooli. Kyllä. Tää on silleen hyvin yksinkertainen. Tässä joku yksi nappula ja täällä on itse semmoinen pieni akku sisällä. Tarkoittaa sitä, että täällä on kontaktori myös sisällä ja se tarvitsee, kun se siihen ihan alkuun sen sisäisen akun käyttöä pikkusen. Sitten kun se alkaa lataamaan autoon, niin se pystyy lataamaan tämän sisäisen akun samalla. Sitten tää on, että se vaan laitetaan autoon kiinnittämään. Ja se homma on siinä. Ja noissa uudemmissa Nissaneissa on sitten, tää on tosiaan tämmönen Electway-merkkinen, näitä on myös toinen valmistaja. Ja tämän valmistajan insinööri kävi tuossa toukokuussa Suomessa, niin me tehtiin testejä sitten näillä eri latureilla tähän. Tässä yleensähän noissa Nissaneissa on se 50 kilowatin lataus vaan, mutta sitten noissa 62 on myös sitten 80 asti, niin tällä pystytään saamaan se käyttöön sitten kanssa nopeus siihen. Siis saako sen nopeuden niihin pienempi akkuisiin? Ei niissä, se on se 50 kilowattia maksimi sitten. Mutta se osittain johtuu myös siitä akun koosta, ettei tässä voi pientä akkua kovin isolla virralla ladata myös. Mutta toi nyt sitten mahdollistaa sen, että Nissan Leaf-omistajat pystyy tekemään vähän pidempiä reissuja sitten luotettavammin, kun on aina latausta löytyy. No, mä oon huomannut esimerkiksi itse tuossa, että nyt oli esimerkiksi tuossa Kaustisilla ollut Neste-asemalla, oli vaihdettu uudet laturit ja nyt siellä ei sitten ollut enää sademoa. Joo. Kun mentiin sinne, niin tuli tällekin käyttöön. Minkäs hintainen tämmönen on? Tätä nyt myydään vähän alta 1 000 €. Joo. Et on sillä hintaa, mutta siinä on aika paljon sisällä kuitenkin tavaraa, että se
Osa syy on siihen. Joo, ja tätä on ilmeisesti nyt tässä muutama vuosi aika aktiivisesti kehitetty, kun mä muistan, että Dala tätä niin kuin tutki tuossa. Kyllä Daniel Österi niin tutki ja sitten testasi sitä ensimmäistä toista valmistajan mallia, mikä tuli ensin markkinoille. Joo. Erittäin toivottu kyllä juttu, että on kyllä tarvetta. Joo, varmasti. No niin, nyt on kierrelty pajaa ristiin rastiin ja katseltu eri sukupolven Toyota hybridiakkuja ja kaikkea muuta. Niin nyt tietysti se viimeinen kysymys, että mitäs nämä sitten maksaa nämä korjaukset, jos tarvii korjata, vaihtaa vaikka moduuli sieltä keskeltä? Tuosta Toyotasta vielä sen verran että monesti vaihdetaan koko akku ihan sen takia, että jos asiakas tulee vaikka kauempaa tänne, niin se saadaan muutamassa tunnissa hoidettua. Okei, se on niin nopea juttu, että sen joo, kyllä se pystyy, kun sitä on harjaantunut vaihtaa. Niin, ja kun se on auton sisällä. Niin. Joo. Et kun harjaantunut, niin se onnistuu 2-4 tunnissa yleensä, jos ei tule mitään muita ongelmia sitten siinä autossa. Eli onko sulla täällä vaihtoakkuja jo valmiina? Useasti on. Tai on siis, että me pystytään varaamaan siihen akku valmiiksi. Okei, no sehän on hyvä. Kyllä, mutta korjatakin voidaan, se tulee vähän edullisemmaksi. Monesti saattaisi tulla, mutta siinä on se ongelma sitten, että se auto on sitten täällä viikon esimerkiksi, koska sitten ne mittaukset kestää välillä pitkään kuitenkin, että ne pitää tehdä kuitenkin silleen, että varmistutaan, että akku on sitten hyvä. No mikä se hintahaarukka on? No Toyota akussa se pyörii akussa, niin kuin Jariksen akut on vähän halvempia, jopa alle 1 000 euroa. Ja sitten muissa malleissa niin kuin jonkun verran yli 1 000 euroa. Työ on yleensä se 2-4 tunnin työ tai 4 tunnin työ, että se on jonkun satasen, ettei ole kauhean paljon. Lexuksessa sitten vähän kalliimpia. Niin. Niitä ihan hirveästi, en kaikkia edes teekään niitä. Onko jotain muita sellaisia tyypillisiä, vaikka toi Mitsubishin akkukotelon vaihto? Niin... No joo, Mitsubishi akkukotelon vaihto, niin se on pyöreästi yleensä semmoinen 3000, mutta Mitsubishissä vähän tulee sitten se akun irrotus autosta ja takaisinlaitto. Se irrotus on hirveän hankala prosessi. Siellä on hirveästi läpivientejä ja ne on äärimmäisen jumissa. Siellä on tavallaan tämmöinen, sanotaanko, suunnitteluvirhe, eli siellä on alumiini ja sitten teräsyhteydessä siellä on ihan hirveätä hapettumaa. Se on niin jumissa, että sitten jossain merkkiliikessä niitä katkaistaan niitä kaapeleita ihan raakasti ja se on sitten kallista lystiä. Mutta meillä on sitten kehittänyt siihen semmoisia metodeita, miten se saadaan irti. Mutta että se akun irrotus ja laitto, niin se on semmoinen vajaan 1000 euron homma aina, koska se on iso töinen. Ja sitten myös kylmäaineet pitää ottaa pois ja takaisin. Mutta sitten niin se 3 tonnia se kotelonvaihto, sisältääkö se jo sen tonnin irrotuksen? No se vähän riippuu aina miten on saatavilla mitäkin, että se vähän vaihtelee, mutta sanotaan, että 3-4 tonnia se voi olla kotelonvaihto. Maksimissaan 4 tonnia. No noita Passatteja nyt on jonkun verran vaihdettu, esimerkiksi niitä nyt pyörii Suomen liikenteessä aika paljon, niin semmoinen 5000 euro haarukka siinä on suurin piirtein se vaihtohinta. Korjaako Toyota vielä niin kuin noita vanhempia itse vai? Kyllä sinne saa viedä tietenkin. Minkä hintaisia ne on siellä, tiedätkö? No se vaihtelee vähän mutta ei ne mitään ihan mahdottomia sielläkään. Että se on se tommonen niinku Prius Auris ja sitten tuo CHR, jos vaikka niinku niitä akkuja ajattelee, niin se taitaa olla jotakin, en ihan tarkkaan tiedä tällä hetkellä, mutta jotain reilun 2000 muistaakseni töineen taitaa olla. Että siinä sen puolet voi säästää. Voi säästää sitten, joo. Okei. Mutta ei ole ihan mahdottomia ne hinnat. No mitäs sitten noille viallisille tai vanhoille moduuleille, mitäs niille tapahtuu? Meneekö ne nyt sitten kaatopaikalle? No tässä idea oikeastaan tässä mun hommassa on tämä kierrätys aika pitkälti. Semmoiset akut, jotka autokäyttöön ei enää järkeviä käyttää, mitkä on kuitenkin ehjiä, mutta kapasiteetiltaan heikompia, niin niitä ollaan sitten laiteltu tai myyty erinäisiin käyttöihin ihan golf-autoista veneisiin. Eli veneisiin on aika kova buumi sähköistykseen tällä hetkellä. Ja sitten kotiakkuihin, esimerkiksi mökkihommiin ne on ollut hyviä. Sitten myöskin on ihan kokonaisia sähköajoneuvoakkuja voidaan käyttää open source ratkaisulla. Sitten hybridi-invertereiden kautta ihan vaikka. Ja siellä mä näen, että varsinkin nyt tämmöisessä ihan teollisuus- ja yrityskäytössä ne on ehkä kysyntä voi nousta, että ei niinkään aina
kotitalouksissa. Se hintahaarukka on kuitenkin niin kova edelleen, vaikka on käytetystä akusta kysymys, niin sinne puhutaan sen verran isosta summista, että pitää aika pitkään sitten käyttää, että sitten saa sen taloudellisen hyödyn. Joo. No miten sitten, jos on joku sellainen kotiprojekti, mihin tarvitsisi akkumoduuleja, niin voiko niitä sulta kysellä? No ehdottomasti, että välillä tietysti saatavuus on ollut joihinkin moduuleihin vähän sille, että menisi enemmän kuin mitä on. Niin. Eli tämmöiset DIY-projektit justiin, että joku vaikka sähköskootterinkin on laittanut akkuja, niin kannattaa kysyä, että silleen se selviää. Niin sinänsä nämä käytetyt auton akut on silleen hyviä, kun on tasalaatuisia, hyvälaatuisia, että sitten ainakin oma kokemus on sitten jostain niin kuin Kiinan kauppa-akuista niin kuin se, että niissä on aika iso vaihtelu siinä laadussa. Että näissä autoakuissa se laatuvaihtelu on pienempää. Joo. No niin, nyt on katsottu millaisia akkuja Toyota hybrideistä löytyy ja millaisia vikoja, tyyppivikoja ja hyviä ja huonoja puolia niissä on. Ja mulle oli ainakin huojentava tieto, että niitä täällä pystytään korjaamaan aika edullisestikin vielä. Niin mitäs sitten kun se oma auto alkaa piiputtaa, niin suhun saa sitten yhteyden sieltä kotisivujen kautta? Joo, laittaa ihan lomakkella sähköpostilla. Niin sitten koitetaan vastata. Joo. Käykäähän kommentoimassa nyt sitten, että mitä mieltä ootte nyt Toyotan hybridiakkujen korjaamisesta. Ja käykää tykkäämässä videosta ja jos ette ole vielä tilannut kanavaa, niin käykääpä tilaamassa kanava ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!